Vaimoni kuoli vuosia sitten. Joka kuukausi lähetin hänen äidilleen $300, kunnes sain selville. 5 vuotta Jerome Williams ei unohtanut velvollisuuttaan. Taloudellisista vaikeuksista huolimatta hän lähetti uskollisesti $300 anopilleen Dianelle joka kuukausi. Viimeinen lupaus Keshan ennen kuin hän menehtyi syöpään. Mutta kun Jerome alkoi kyseenalaistaa tilin outoja tapahtumia, hän paljasti kauhistuttavan totuuden. Kaikki, mihin hän oli uskonut vaimonsa kuolemasta ja velvollisuudestaan hänen äitiään kohtaan, ei ollut sitä, miltä näytti. Kuukausimaksut eivät tukeneet surun murtamaa vanhaa naista. Ne ruokkivat pimeää salaisuutta, joka oli varastanut vuosia hänen elämästään ja tuhansia hänen kovalla työllä ansaitsemistaan dollareista. Nyt Jerome joutui tekemään päätöksen, joka saattoi muuttaa kaiken. Ennen kuin syvennymme tähän järkyttävään tarinaan, tilaa kanava, niin tiedät aina ensimmäisenä. Tykkää, jos olet valmis seuraavaan paljastukseen, ja kommentoi, mistä päin katsot. New York City, Los Angeles vai ehkä Chicago? Olipa miten oli, jatketaan Jeromen kanssa, kun hän löytää totuuden kuukausimaksuihinsa. Jerome Williams seisoi keittiön tiskillä tuijottaen puhelimensa näytöllä olevaa pankkisiirron vahvistusta. $300. Sama summa, sama päivä, sama vastaanottajan tilinumero, jonka hän oli opetellut ulkoa. Tämän rutiinin 5. vuosipäivä oli mennyt 2 kuukautta sitten. Silti hänen sormensa epäröi joka kuukausi lähetyspainikeen yllä. Ei siksi, että hän kyseenalaisti velvollisuuden, jonka Kesha oli saanut hänet lupaamaan, ja lupaus kuolevalle vaimolle oli pyhä, vaan koska jokainen maksu tuntui kuin haavan uudelleen avaamiselta, joka ei koskaan täysin parantunut. Ilmoitusääni veti hänet takaisin nykyhetkeen. Toinen laskumuistutus. Sähköyhtiö tällä kertaa uhkaamalla katkaisua, jos hän ei maksaisi $167 perjantaihin mennessä. Jerome selasi pankkisovellustaan katsoen tilinsä saldoa vaarallisen lähellä nollaa. Vuokran, ruokakauppojen, tyttärensä Saaran koulutarvikkeiden ja Dianen kuukausituen jälkeen hätätapauksiin ei jäänyt paljon. Hänen sähköasentajan palkkansa oli kohtuullinen, mutta 8-vuotiaan kasvattaminen yksin Chicagossa tarkoitti, että jokaisella dollarilla oli tarkoituksensa. Jokaisella dollarilla paitsi niillä 300, jotka katosivat kuin kello Diane Jeffersonin tilille. Iskä, saammeko tänään pizzaa? Sara pomppi keittiöön, reput yhä kiinni pienissä hartioissaan. Hänen hymynsä oli puhdasta Keshaa, kirkas, tarttuva, kykenevä saamaan hänet unohtamaan huolensa hetkeksi. Mutta tänä iltana edes tyttärensä ilo ei kyennyt ravistelemaan hänen rintaansa painavaa painoa. Jerome kyykistyi hänen tasolleen silittäen kättään tämän letitettyjä hiuksia. Kuinka olisi, jos tekisimme sen sijaan grillatun juustovoileivän? Otin sen hienon leivän, josta pidät. Hänen kasvonsa putosivat hieman, mutta hän nyökkäsi lasten ainoalla omistamalla sitkeydellä. Hän oli oppinut olemaan pyytämättä asioita, joihin heillä ei ollut varaa, ja se särki hänen sydäntään enemmän kuin mikään lasku koskaan. Puhelin soi hänen kämmenessään. Teksti Diane Jeffersonilta. Tarvitseeko keskustella maksutavasta? Soita minulle tänä iltana. Jerome rypisti otsansa. 5 vuoden aikana hän ei ollut koskaan halunnut keskustella mistään. Hän hyväksyi rahat kylmällä tehokkuudella, ei koskaan kysynyt Sarasta tai tunnustanut näiden maksujen edustamaa uhrausta. Harvoissa tilanteissa, kun he olivat puhuneet, hänen äänensä kantoi saman karvaan sävyn kuin Keshan diagnoosin jälkeen. Kuin Jerome olisi jotenkin vastuussa hänen tyttärensä kuolemasta. Kuin hänen surunsa ei olisi merkityksellinen, koska hän oli saanut jatkaa elämää, kun taas Kesha ei ollut. Hän laittoi puhelimen taskuunsa ja auttoi Saraa läksyissä, mutta hänen mielensä kiersi tuon tekstin ympärillä. Jokin tuntui erilaiselta, väärältä, ehkä. Diane oli aina vaatinut suoraveloitusta. Väitti, että se oli helpompaa hänen kiinteään tulonsa perustuvaan budjettiinsa. Hän oli antanut hänelle tilin tiedot ja selasi paperinpalan Keshan hautajaisissa. Hänen kätensä tärisivät siitä, mitä hän oli olettanut suruksi. Nyt hän ihmetteli, oliko se ollut jotain aivan muuta. Tuon paperin allekirjoitus, oliko se edes Dianen käsiala? Jerome tajusi epämukavalla selkeydellä, ettei hän ollut koskaan kyseenalaistanut sitä, koskaan vahvistanut, koskaan pyytänyt nähdä hänen tiliotteitaan. Tai ihmetellyt, miksi sosiaaliturvalla elävä nainen tarvitsi täsmälleen $300 joka kuukausi. Ei enempää, ei vähempää. Kun Sara nukahti sinä yönä, Jerome huomasi seisovansa vaatehuoneessaan tuijottaen pientä laatikkoa Keshan tavaroita,
jotka Diane oli antanut hänelle hautajaisten jälkeen. Hän ei ollut juuri koskenut siihen sen jälkeen, liian raaka käsitelläkseen fyysisiä muistutuksia menetetystä. Mutta tänä iltana jokin pakotti hänet nostamaan kannen. Hänen vihkisormuksensa, muutama valokuva, jotka he olivat unohtaneet pakata, hänen sairaalan ranneke ja alareunassa hautausurakoitsijan käyntikortti, jonka takana oli Danen allekirjoitus, muistio tuhkatodistuksen noutamisesta. Käsiala ei muistuttanut lainkaan hänelle antamiaan tilin tietoja. Ei lainkaan. Jerome laski laatikon huolellisesti alas, hänen sähköasentajan kätensä vakaana rintansa vapinaa vastaan. 5 vuoden ajan hän oli kunnioittanut sitä, mitä uskoi olleen Keshan viimeinen toive. 5 vuoden ajan hän oli lähettänyt rahaa elämänsä rakkauden kasvattaneen naisen tukemiseksi. Mutta katsoessaan 2 täysin erilaista käsialanäytettä, kylmä oivallus hiipi hänen luihinsa. Entä jos kaikki, mihin oli uskonut velvollisuudesta ja lupausten pitämisestä, oli rakennettu jollekin, mikä ei ollut totta? Entä jos Diane Jefferson oli valehdellut hänelle alusta alkaen? Pankkisiirron vahvistus hehkui hänen yöpöydällään, ja ensimmäistä kertaa Keshan kuoleman jälkeen Jerome Williams ihmetteli, oliko hän lähettänyt rahaa täysin väärään paikkaan. Seuraava aamu toi odottamattoman vierailijan. Troy Henderson koputti Jeromen ovelle klo 7:32 kupillista kahvia käsissään ja huoli kai verrettuna hänen säänkuluneisiin kasvoihinsa. Troy oli ollut Jeromen lähin ystävä lukiosta lähtien, nyt työskenteli asiakaspalvelussa First National Bankissa. Hänen läsnäolonsa näin aikaisin merkitsi bisnestä. Jerome hyväksyi kahvin kiitollisena huomaten, kuinka Troyin tavallinen helppo hymy oli poissa. He asettuivat etukuistille katsellen Zaran kiipeämistä koulubussiin, ennen kuin Troy lopulta puhui. Minun täytyy kertoa sinulle jotain siitä tilistä, jolle olet lähettänyt rahaa. Troyn ääni kantoi painoa jollekulle, joka oli paininut päätöksen kanssa koko yön. Selasin tapahtumahistorian, kun mainitsit Diane Jeffersonin. Tili on ollut aktiivinen paljon pidempään kuin mitä odottaisit vanhalta naiselta, jolla on kiinteä tulo. Suuret talletukset, usein siirrot, aktiivisuuskuviot, jotka eivät vastaa ketään, joka vain maksaa laskuja. Troy ojensi hänelle taitellun paperin. Nämä ovat tapahtumapäivät. En saanut tietoja, yksityisyyslait, mutta kuviot ovat aivan väärin. Jerome avasi paperin, hänen sähköasentajansa yksityiskohtien silmä huomasi välittömästi ristiriidat. Talletukset 800, vuonna 200, joskus 2000 ilmestyivät viikoittain. Hänen 300 näytti merkityksettömältä verrattuna, mutta se mikä sai hänen vatsansa kouristamaan oli ajoitus. Jokainen häneltä tuleva talletus siirrettiin pois 24 tunnin sisällä tilille, jota hän ei tunnistanut. Tämä ei ollut rahaa, jota käytettiin elinkustannuksiin. Tämä oli rahaa, joka liikuteltiin, pestiin Dianen tilin kautta kuin vesiputken läpi. On muutakin. Tilillä oleva osoite ei vastaa sitä, jonka annoit minulle Diane Jeffersonista. Tilinhaltijan osoite on Riverside Apartments Oak Streetillä, asunto 2014. Troyn ääni laskeutui matalammaksi. Se ei ole vanhainkoti. Se on yksi niistä lyhytaikaisista vuokrataloista, sellaisia, joita ihmiset käyttävät, kun he eivät halua tulla löydetyiksi. Ja tilin aktiivisuus piki juuri kuukausimaksusi ympärillä, kuin joku odottaisi sitä ja tietäisi täsmälleen, mitä tehdä sillä hetkellä, kun se saapuu. Jerome tunsi jotain kylmää laskeutuvan hänen rintaansa. 5 vuoden uskollisia maksuja, ja hän ei koskaan ollut varmistanut, minne raha todella meni. Ei koskaan käynyt Dianaa hänen uudessa osoitteessaan. Ei koskaan kyseenalaistanut, miksi nainen, joka oli tuskin sietänyt häntä Keshan sairastelun aikana, yhtäkkiä tarvitsi täsmälleen $300 joka kuukausi. Kun Kesha oli elossa, Diane oli taloudellisesti itsenäinen, ylpeä avun vastaanottamisen itsepäisyyteen asti. Nainen, joka oli kieltäytynyt maksamasta ruokaostoksia, oli nyt riippuvainen hänen tuestaan. Se ei ollut koskaan ollut järkevää, mutta surulla oli tapana tehdä järjettömistä asioista järkeviä. Yritin soittaa antamaasi numeroon hänelle, Jerome tunnusti ottaen puhelimensa esiin. Menee suoraan vastaajaan joka kerta. Geneerinen viesti, ei nimeä. Troy tutki puhelinnumeroa ja otti sitten oman laitteensa esiin. Etsittyään hän katsoi synkkiä uutisia. Tämä numero on rekisteröity täysin eri nimelle, ei Diane Jefferson. Ja julkisten tietojen mukaan Diane Jeffersonia ei ole tuossa Oak Streetin osoitteessa. Asunto on ollut vuokrattuna jollekulle muulle viimeiset 3
Sanat riippuivat heidän välillään kuin savu, täyttäen aamuilman sellaisilla vihjailuilla, joita kumpikaan ei halunnut myöntää. Jeromen kahvi oli jäähtynyt, mutta hän tuskin huomasi sitä. Jokainen hänen 20 vuoden sähkötyössään kehittynyt vaisto, kyky havaita viallinen johdotus, vaaralliset liitännät, järjestelmät, jotka näyttävät oikein, mutta toimivat väärin, huusi, että mikään tilanteessa ei ollut sitä, miltä näytti. Troy nousi hitaasti seisomaan, sekoittaen ystävyyttä ammatilliseen huoleen. Jerome, mä luulen, että joku on pelannut pitkää peliä sinulle. Jos olen oikeassa näistä tapahtumakuvioista, tämä ei ole vain $300 kuukaudessa. Hän ojensi Jeromelle käyntikortin yksityisetsivälle. Marcus Reed, hän on erikoistunut talouspetostapauksiin. Mitä tahansa täällä tapahtuu, tarvitset jonkun, joka osaa jäljittää rahaa laillisesti. Troy pysähtyi kuistin askelmilla. Hänen ilmeensä oli vakava. Vielä yksi asia. Tuo tili on vastaanottanut maksuja vähintään 4 muusta lähteestä. Kuukausimaksut aivan kuten sinun, kaikki eri summilla, et ehkä ole ainoa huijattu henkilö. Kun Troyn auto katosi kadulle, Jerome istui yksin transaktiotietueiden levitessä hänen sylissään. Numerot kertoivat tarinan, johon hän ei ollut valmis kuulemaan, mutta jota hän ei voinut jättää huomiotta. Jossain Chicagossa joku keräsi rahaa useista lähteistä, käyttäen Diane Jeffersonin nimeä ja hänen suruaan työvälineinä monimutkaisessa varkaudessa. Nainen, joka oli kasvattanut Keshaa, joka oli pitänyt hänen kättään hautajaisissa, joka oli hyväksynyt hänen lupauksensa huolehtia hänestä. Tuo nainen ei ehkä edes ollut olemassa. Aamu-aurinko tuntui kylmältä hänen ihollaan, kun Jerome Williams tajusi ruokkineensa rahaa Aavelle 5 pitkää vuotta. Jerome vietti viikonlopun painiskellen Troyn paljastusten kanssa, mutta maanantai-aamuna hän löysi itsensä pysäköimästä Riverside Apartmentsia vastapäätä uudella päämäärällä. 5 vuotta kamppailua kunnioittaa mahdollisesti väärää lupausta oli muuttanut jotain perustavaa laatua hänen ytimessään. Hän ei ollut täällä kohtaamassa ketään. Hän oli täällä nähdäkseen omin silmin, mitä $300 kuukaudessa oli tukenut. Asuntoalue kökötti pesulan ja sekkimaksupaikan välissä. Ei mitään, mikä viittaisi vanhainkotiin tai paikkaan, jossa Diane Jefferson olisi viettänyt kultaiset vuotensa. Jerome lähestyi rakennuspäällikköä vakaalla varmuudella, jonka hänen työnsä oli opettanut hänelle. Päällikkö, väsynyt mies nimeltä Pete, tuskin vilkaisi ylöspäin, kun Jerome selitti yrittävänsä paikantaa anoppiaan. Asunto 2014, jota sama henkilö on vuokrannut kovota nyt. Hiljainen vuokralainen, maksaa ajallaan, pitää itsensä omana. Pete otti vuokralaisluettelon esiin, mutta se ei ole Diane Jefferson. Vuokrasopimuksessa lukee Kesha Williams. Sanat iskivät Jeromeen kuin jännite viallisen johdotuksen läpi. Hänen kätensä puristi tiskilautaa, kun Pete jatkoi tietämättömänä antamastaan shokista. Mukava nainen, ehkä keski-ikäinen, 30-vuotias. Pitää outoja tunteja joskus, mutta ei koskaan aiheuta ongelmia. Jerome pakotti äänensä vakaaksi. Voisinko nähdä turvakameran kuvamateriaalia aulasta? Vain varmistaakseni, onko tämä etsimäni henkilö. Pete kohautti olkapäitään. En voi antaa sinun ottaa obia, mutta jos se auttaa sinua löytämään perheesi. Hän johti Jeromen ahtaaseen toimistoon, jossa rakeinen näyttö näytti sisäänkäynnin. Pete selasi aikaleimoilla takaisin asukkaita tullessa ja mennessä. Sitten Jerome näki hänet. Nainen, joka käveli aulassa, liikkui tutulla sulokkuudella, joka sai hänen hengityksensä salpautumaan. Hänen hiuksensa olivat lyhyemmät, tummemmat, mutta tapa, jolla hän kallisti päätään tarkistaessaan puhelintaan, oli erehtymätön. Ele, jota hän oli katsonut 1000 kertaa aamiaispöytien yli. Nainen pysähtyi postilaatikoilla, ja kun hän kääntyi kameraa kohti, Jeromen maailma muuttui. Kasvot olivat vanhemmat, ohuemmat, mutta nuo silmät kuuluivat hänen vaimolleen. Tuo on hän, Pete sanoi rennosti. Kesha Williams asuu yksin, niin tiedän. Saa vierailijoita joskus. Jerome tuijotti aikaleimaa 3 päivää sitten. 3 päivää sen jälkeen, kun hän oli lähettänyt toisen maksun kuolleen naisen äidin tukemiseksi. Nainen, joka oli saanut hänet lupaamaan huolehtia Diane Jeffersonista, näytti olevan elossa ja käyttävän omaa nimeään kerätäkseen maksuja jollekulle muulle. Pete selasi lisää materiaalia, joka näytti Keshan tulevan ja menevän viimeisen kuukauden aikana. Hän näytti terveeltä, elinvoimaiselta, ei lainkaan kuin syöpäpotilas, joka oli kuihtunut heidän makuuhuoneessaan. Yhdessä leikkeessä hän kantoi kalliita ruokakasseja, toisessa
pukeutuneena johonkin, joka näytti treffeiltä, nauraen puhelimessa. Tämä ei ollut joku, joka piiloutui sairaudelta. Tämä oli joku, joka eli täysin erilaista elämää. Sillä aikaa, kun Jerome kamppaili kunnioittaakseen lupauksia henkilölle, joka ei ollut koskaan kuollut. Turvakameramateriaali paljasti muita yksityiskohtia, jotka saivat Jeromen rintaa kiristymään. Mies esiintyi useissa leikkeissä Zaran kanssa, hänen käsi omistavasti hänen selässään. Jerome ei tunnistanut häntä, mutta heidän intiimiytensä oli ilmeinen. He liikkuivat kuin vakiintunut pari, mukavia tavoilla, jotka puhuivat pitkästä tuttavuudesta. Viimeaikaisessa materiaalia Zaran profiili näytti jotain, mikä sai Jeromen kättelyn. Vahvistamaton varhaisen raskauden käyrä. Hän rakensi uutta perhettä, kun taas hän lähetti kuukausimaksunsa tukemaan hänen kuolemansa fiktiota. Jerome kiitti Peteä ja käveli autolleen horjuvin jaloin. Ajomatka kotiin kului liikenteen ja kilpailevien ajatusten sumussa. Kesha oli elossa. Hänen vaimonsa, hänen lapsensa äiti, nainen, jota hän oli surrut 5 vuotta, asui 20 minuutin päässä omalla nimellään. Hän oli terve, onnellinen, raskaana toisen miehen lapsen kanssa ja keräsi hänen rahojaan monimutkaisella petoksella, johon kuului hänen äitinsä. Paino laskeutui kuin romahtanut palkki, murskaava ja väistämätön. Sinä iltana, Zaran nukahtamisen jälkeen, Jerome istui Marcus Reedin käyntikortin kanssa. Yksityisetsivä vastasi toisella soitolla. Minun täytyy palkata sinut, Jerome sanoi ilman esipuhetta. Vaimoni lavasti kuolemansa 5 vuotta sitten ja olen lähettänyt rahaa tukeakseni hänen valhetta siitä lähtien. Marcus kuunteli, kun Jerome selitti materiaalia, vuokrasopimusta, kuukausimaksut, jotka pitivät hänet kamppailemassa, kun taas Keisha rakensi uutta elämää. Tämä on yleisempää kuin luulet, Marcus sanoi lopulta. Henkivakuutuspetos, lavastetut kuolemat, katoamistempaukset. Vaikeinta on saada todisteita, jotka kestävät oikeudessa. Jos se, mitä kerrot minulle, on totta, puhumme useista rikoksista. Välityspetos, henkivakuutuspetos, henkilötietojen varastaminen vähintään. Hänen äänensä muuttui vakavaksi. Kysymys on, haluatko paljastaa tämän saadaksesi päätöksen, vai haluatko nostaa syytteen? Jerome tuijotti keittiönsä ikkunan läpi naapurustoon, jossa hän oli kasvattanut Zaran yksin, jossa hän oli kamppailut laskujen kanssa kunnioittaen kuolleen naisen toiveita. Vastaus tuli helpommin kuin odotettiin. Hän halusi totuuden, mitä tahansa se maksoi, ja hän halusi ihmisten, jotka olivat varastaneet 5 vuotta hänen elämästään, kohtaavan seuraukset. Nainen tuossa turvakameramateriaalissa ei ollut vaimo, jota hän oli surrut. Hän oli muukalainen, joka oli aseistanut hänen rakkautensa ja surunsa voittoa varten. Tuo muukalainen oli juuri löytämässä Jerome Williamsin, oli lopettanut olemasta kenenkään idiootti. Marcus Reed saapui keskiviikkoiltana Manila-kansio kädessään, joka oli tarpeeksi paksu pysäyttääkseen luodin. Yksityisetsivä levitti dokumentteja Jeromen keittiön pöydälle metodisella tarkkuudella. Jokainen osa edusti uutta halkeamaa perustuksessa, johon Jerome oli uskonut 5 vuoden ajan. Ensimmäinen dokumentti osui koviten. Sairaalan poiskirjoituslomake 3 päivää ennen Keshan oletettua kuolemaa. Allekirjoittanut lääkäri, josta Jerome ei ollut koskaan kuullut. Vaimosi poiskirjoitettiin Mercy Generalista 15. maaliskuuta 2019. Elossa, vakaassa tilassa, vapautettu perhehoitoon, Marcus osoitti allekirjoituslinjaa. Mielenkiintoinen osa on, kuka allekirjoitti hänen vapauttamisensa. Diane Jefferson, lueteltu laillisena huoltajana potilaan emotionaalisen ahdistuksen ja päätöksentekokyvyttömyyden vuoksi. Hän veti esiin toisen dokumentin, mutta tässä on kuolintodistus, joka jätettiin samana päivänä eri sairaalaan kaupungin toisella puolella. Allekirjoittanut lääkäri, jonka lisenssi oli peruutettu 2 kuukautta myöhemmin tietojen väärentämisestä. Jerome tuijotti papereita, hänen mielensä yritti käsitellä petoksen systemaattista luonnetta. Tämä ei ollut epätoivoista pelkoa. Tämä oli suunnittelua, koordinointia, useita ihmisiä, jotka työskentelivät yhdessä poistaakseen Kesha Williamsin olemassaolosta pitäen hänet elossa hyötyäkseen hänen surustaan. Sairaalapoistokirja näytti hänen todellisen allekirjoituksensa, vapiseva mutta luettava. Kuolintodistuksessa oli jotain, mikä ei muistuttanut lainkaan hänen käsialansa. Joku oli harjoitellut hänen nimensä väärentämistä, tai Diane oli allekirjoittanut tyttärensä puolesta vielä kerran. Tuhkaustiedot ovat mielenkiintoisempia, Marcus jatkoi työntäen toista kansiota pöydälle.
Riverside Funeral Homella ei ole tietoa Kesha Williamsin tuhkaamisesta lueteltuna päivänä, mutta he tuhkasivat tuntemattoman naisen samana päivänä, nimettömän Jane Doen piirikunnan ruumishuoneesta, maksettuna käteisellä nimettömältä lahjoittajalta. Hän pysähtyi antaakseen sen painua mieleen. Sinulle annetut tuhkat sisältävät täysin tuntemattoman naisen jäännökset. Äitisi antoi sinulle jonkun satunnaisen naisen jäännökset ja kutsui sitä päätökseksi. Huone tuntui yhtäkkiä pienemmältä, seinät sulkeutuivat Jeromen hengityskyvyn ympärille. Hän käveli Keshan tavaroiden laatikolle, sille jonka Diane oli antanut hänelle hautajaisten jälkeen, ja tyhjensi sen sisällön pöydälle. Hänen vihkisormuksensa, liian pieni sormille, jotka hän muisti. Sairaalalääkärin ranneke tilasta, josta hän ei ollut koskaan kuullut. Heidän yhteiskuvansa, jotka näyttivät jotenkin vääristä, kuin joku olisi korvannut aidot muistot huolellisesti lavastetuilla kopioilla. Jokainen fyysinen todiste, jota hän arvosti yhteytenä kuolleeseen vaimoonsa, paljasti itsensä osaksi monimutkaista tuotantoa. Markus tutki jokaisen esineen ammatillisella etäisyydellä. Vihkisormus on väärennös, kullattu, arvoltaan ehkä $20. Todellinen oli luultavasti pantattu vuosia sitten. Hän piti sairaalan ranneketta kädessään. Tämä on Floridan sairaalasta, ei Chicagosta. Tutkimusteni mukaan vaimosi on käyttänyt todellisen nimensä muunnelmia eri osavaltioissa, luultavasti testaten uusia identiteettejä. Valokuvat olivat seuraavana. Nämä oli painettu valokuvapaperille, jota ei ollut valmistettu ennen vuotta 2021, 2 vuotta sen jälkeen, kun hän oli oletettavasti kuollut. Jerome vajosi tuoliinsa, systemaattisen petoksen paino murskaava kuin rakennuksen romahtaminen. Jokainen muisto, jota hän oli vaalinut, jokainen surun hetki, jonka hän oli käsitellyt, jokainen lupaus, jonka hän oli pitänyt hänen perintönsä kunnioittamiseksi. Kaikki oli manipuloitu jonkun toimesta, joka oli tiennyt tarkalleen, miten hyödyntää hänen rakkauttaan. Nainen, jonka kanssa hän oli mennyt naimisiin, jonka kanssa oli elänyt 10 vuotta, jonka kanssa oli luonut lapsen, oli tutkinut häntä tarpeeksi hyvin orkestroidakseen hänen emotionaaliset reaktionsa jostain, minkä hän uskoi olevan haudan tuolta puolen. On muutakin. Markus veti esiin viimeisen dokumentin, henkivakuutusmaksuluettelon. $50,000 maksettu Diane Jeffersonille edunsaajana 4 kuukautta oletetun kuoleman jälkeen. Kesha muutti edunsaajan sinusta hänen äitiinsä 3 päivää ennen lavastettua kuolemaa, vedoten asiakirjoissa avioliiton vaikeuksiin. Jerome ei ollut koskaan kuullut avioliiton vaikeuksista. Heidän avioliittonsa oli ollut vankka, heidän tulevaisuutensa suunniteltu, heidän rakkautensa aitoa, ainakin hänen osaltaan. Ilmeisesti Kesha oli suunnitellut pakoaan, kun hän oli suunnitellut heidän vuosipäiväjuhlaansa. Henkivakuutuspaljastus selitti kaiken ja ei mitään. 50,000 oli tarpeeksi aloittamaan uudelleen, muuttamaan paikkaa, rahoittamaan uutta identiteettiä samalla kun ylläpidettiin vanhaa kuukausituloille. Mutta se ei selittänyt, miksi joku, joka oli väittänyt rakastavansa häntä, olisi valinnut psykologisen kidutuksen rehellisen keskustelun sijaan. Se ei selittänyt, miksi Diane olisi tehnyt yhteistyötä tuhotakseen miehen, joka yritti huolehtia hänen tyttärensä lapsesta. Raha oli ilmeinen motiivi, mutta julmuus tuntui henkilökohtaiselta, kohdistetulta, suunniteltu aiheuttamaan maksimaalista, emotionaalista vahinkoa mahdollisimman pitkän ajan kuluessa. Markus sulki kansion arkun kannen lopullisuudella. Huomenna suosittelen ottamaan yhteyttä FBI-ennen valkoisten kaulusrikosten osastoon. Tämä ylittää osavaltioiden rajat, sisältää liittovaltion välityspetoksia ja edustaa jatkuvaa rikollisuutta. Hänen äänensä kantoi kokemuksen painoa samanlaisista tapauksista. Mutta minun täytyy kysyä sinulta jotain. Oletko valmistautunut siihen, mitä seuraa? Kun olemme paljastaneet tämän, ei ole enää paluuta mukavaan valheeseen. Tyttäresi saa tietää, että hänen äitinsä on elossa ja päätti hylätä hänet. Yhteisösi tulee tietämään, että olet tukenut petosta. Ja Kesha kohtaa liittovaltion syytteet, jotka voivat laittaa hänet vuosikymmeniksi vankilaan. Jerome katsoi keittiönsä ikkunasta ulos naapurustoon, jossa hän oli kasvattanut Saran yksin, missä hän oli kamppailut laskujen kanssa kunnioittaen kuolleen naisen toiveita. Markusin tarjoama valinta ei ollut todellisuudessa valinta. Se oli mahdollisuus saada takaisin todellisuus, mitä se sitten maksoikin. Aikatauluta tapaaminen, Jerome sanoi, hänen äänensä vakaa ensimmäistä kertaa vuosiin. Haluan heidän tietävän, että Jerome Williams ei ole enää kenenkään idiootti.
Päätös tuntui kuin sähkövirran kytkemiseltä pimeyden jälkeen, valaisten elämänsä nurkkia, jotka olivat olleet valmistetun surun varjostamia. Huominen toisi liittovaltion agentteja, rikossyytteitä ja monimutkaisen petoksen järjestelmällisen purkamisen. Tänä iltana Jerome Williams oli vihdoin valmis lopettamaan naisen surra, joka ei ollut koskaan vaivautunut kuolemaan. Jerome soitti torstaina, hänen sormensa epäröi kuukausisiirron lähetyspainikkeen yllä kuin mies, joka purki pommia. $300 oli hänen tilillään ensimmäistä kertaa 60 peräkkäisessä kuukaudessa. Tuttu vahvistusviestin sijaan hänen puhelimensa näytti siirto peruutettu käyttäjän toimesta. Sanat tuntuivat ensimmäiseltä rehelliseltä asialta, jonka hän oli tehnyt 5 vuodessa. Nyt tuli odotus, ja Jerome oli oppinut kärsivällisyyttä 80 vuoden sähkötyöstä, jossa kiirehtiminen tarkoitti palamista. Vastaus tuli Klo 11 kontentypytän puhelulla Dianen numerosta. Ensimmäinen kerta, kun hän oli ottanut yhteyttä kuukausiin. Jerome antoi sen soida 4 kertaa, antaen Marcus Reedin tallennuslaitteistolle aikaa tallentaa jokainen sana. Hei Diane. Hänen äänensä ei kantanut mitään sitä eroa, joka oli merkinnyt heidän aikaisempia keskustelujaan. Nainen toisessa päässä kuulosti erilaiselta, terävämmältä, kiireisemmältä, riisuttuna surun murtaman äidin roolista, jota hän oli ylläpitänyt vuosia. Jerome, pankkisiirrossa on tapahtunut virhe. Olen tarkistanut tiliäni koko aamun ja raha ei ole tullut läpi. Dianen sanat putoilivat toistensa päälle tuskin hallitulla paniikilla. Minun täytyy soittaa pankkiin ja korjata mitä ikinä meni vikaan. Tiedäthän, että olen riippuvainen tuosta rahasta lääkkeisiin, vuokraan, kaikkeen. Epätoivo oli todellista, mutta Jerome tunnisti sen nyt jonkun paniikkina, jonka huolellisesti rakennettu suunnitelma oli romahtamassa. Minulla on kassavirtaongelmia tässä kuussa, Jerome vastasi noudattaen käsikirjoitusta, jonka hän ja Marcus olivat harjoitelleet. Tyttärelläni oli hätätapauksessa hammashoitoa ja sähkölasku oli odotettua korkeampi. Yritän lähettää jotain ensi viikolla, ehkä puolet tavallisesta määrästä. Hiljaisuus venyi tarpeeksi pitkäksi, jotta Jerome kuuli liikenteen taustalla. Katumelua, joka ei vastannut hiljaista asuinaluetta, jossa Dianen oletettiin asuvan. Et voi vain lopettaa rahan lähettämistä ilman varoitusta. Kesha sai sinut lupaamaan huolehtia minusta, ja se tarkoittaa joka kuukausi täyttä määrää. Hänen äänensä oli muuttunut heikosta vanhasta naisesta joksikin kovemmaksi, laskelmoivammaksi. Jos sinulla on rahaongelmia, hanki toinen työ, ota lainaa. En välitä mitä sinun täytyy tehdä, mutta tuo raha täytyy olla tililläni huomenna, tai seurauksia tulee. Millaisia seurauksia? Jerome kysyi aidosti uteliaana, kuinka pitkälle hän oli mennyt teeskentelyssään. Dianen hengitys syveni ja hän kuuli hänen raapivan kontrollin takaisin saamiseksi keskustelusta, joka oli karannut hänen hallinnastaan. Kun hän puhui uudelleen, hänen äänensä kantoi epätoivoa, joka sai ihmiset sanomaan asioita, joita he myöhemmin katuisivat. Kesha kertoi minulle asioita sinusta ennen kuolemaansa. Asioita siitä, miten kohtelit häntä, miten sait hänet tuntemaan itsensä loukkuun avioliittoon. Dianen ääni laskeutui pahantahtoiseksi kuiskeeksi. Jos et jatka tuon rahan lähettämistä, saatan joutua jakamaan noita tarinoita ihmisille, työpaikallesi, Zaran koululle, kenelle tahansa, joka ajattelee Jerome Williamsin olevan niin hyvä mies. Kiristysyritys oli säälittävä ja läpinäkyvä, mutta se paljasti jotain tärkeää. Diane oli loppumassa vaihtoehdot. Jerome tunsi melkein sääliä häntä kohtaan. Melkein. Se on mielenkiintoista, Diane, koska mä olen itsekin miettinyt jotain. Hän antoi tauon venyä maistellen hetkeä, jolloin metsästäjästä tuli metsästetty. Kävin viime viikolla vanhassa osoitteessasi, johon olen lähettänyt rahaa. Hassua, siellä asuvat ihmiset sanovat, että yksikään Diane Jefferson ei ole koskaan vastaanottanut postia siinä paikassa. He ovat välittäneet paketteja eri osoitteeseen 3 vuoden ajan. Haluatko selittää sen? Puhelin kuoli, täysi hiljaisuus. Jerome katsoi näyttöään vahvistaakseen puhelun päättyneen. Sitten soitti välittömästi Marcus Reedille. Hän sulki heti kun mainitsin osoitteen eron, mutta ei ennen kuin uhkaili kiristyksellä ja vaati minua ottamaan lainaa lähettääkseni rahaa. Sait kaiken? Marcus vahvisti, että tallennus oli puhdas, sitten toimitti uutisia, jotka saivat Jeromen pulssin kiihtymään odotuksesta. FBI on kiinnostunut. Hyvin kiinnostunut. Agentti Sarah Chen valkoisesta kaulusrikoksesta haluaa tavata huomisaamuna. Marcusin ääni kantoi ammatillista tyytyväisyyttä, henkivakuutuspetoksen, väärennetyn kuolintodistuksen,
Välityspetoksen ja nyt yrityksen kiristyksen välillä he katsovat mahdollista rikotapausta. Tämä ei ole enää vain sinusta, Jerome. He luulevat vaimosi ja hänen äitinsä olevan osa suurempaa operaatiota, joka kohdistuu surun murtamiin puolisoihin. Laajuus laajeni Jeromen henkilökohtaisesta petoksesta johonkin, joka uhkasi muita perheitä. Muita leskiä, jotka kamppailevat kunnioittaakseen lupauksia, jotka olivat aseistaneet heidän rakkautensa. Sinä iltapäivänä Jerome haki Zaran koulusta ja vei hänet jäätelölle, jotain mitä he eivät olleet varaa, mutta hän tunsi yhtäkkiä pakottavan tarvetta tehdä niin. Hän höpötti päivästään, ystävistään, tulevasta taideprojektistaan, onnellisesti tietämättömänä siitä, että hänen maailmansa oli muuttumassa tavoilla, joita hän ei vielä voinut selittää. Katselen hänen kasvojaan, niin paljon Keshan kaltaisia, mutta tietämättömiä laskelmoinnista, joka oli merkinnyt hänen äitinsä viimeisiä vuosia. Jerome tunsi valintansa painon. Zara oppisi totuuden lopulta, mutta toistaiseksi hän sai viimeistellä mansikkajäätelönsä rauhassa. Hänen puhelimensa soi uudella puhelulla Dianen numerosta, mutta Jerome antoi sen mennä vastaajaan. Sitten toinen puhelu, sitten tekstiviesti. Meidän täytyy puhua. Tapaa minut huomenna keskipäivällä Lincoln Park järven rannalla. Tule yksin. Epätoivo oli käsin kosketeltava, mutta niin oli myös jotain muuta. Sävy, joka vihjasi Dianen olevan valmis pelaamaan kortteja, jotka hän oli pitänyt varastossa. Jerome välitti viestin Marcusille ja kirjoitti sitten vastauksensa. Olen siellä. Huomenna tulisi liittovaltion agentteja, tallennettuja keskusteluja ja 5 vuoden petoksen loppu, joka oli varastanut hänen elämänsä. Mutta tänä iltana Jerome Williams istui keittiössään tyttärensä kanssa, tuntien aidosti toiveikkaana tulevaisuutta ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun hän oli uskonut vaimonsa kuolleen. Ansa oli asetettu, eikä hän ollut enää saalista. Lincoln Park levittäytyi Michigan järven rantaa pitkin kuin vihreä nauha. Sen kävelyreitit täynnä lenkkeilijöitä nauttimassa raikkaasta perjantai-iltapäivästä. Jerome saapui ajoissa, asettuen penkille selkeällä näkyvyydellä, samalla kun Marcus Reedin valvontatiimi sulautui kaupunkimaisemaan. Hänen rintaansa teipattu johto tuntui ei raskaammalta kuin sähkölaitteet, joita hän kantoi päivittäin. Mutta 5 vuoden valheiden romahtamisen edessä oleva paino painoi hänen kylkiluidensa vasten kuin pidätetty hengitys. 5 vuoden valheet olivat romahtamassa, ja Jerome aikoi hallita purkua. Diane Jefferson ilmestyi täsmälleen keskipäivällä, kävellen reippaasti kuin 20 vuotta nuorempi kuin hänen oletettu ikänsä. Poissa oli Keshan hautajaisista tuttu heikko vanha nainen, korvattuna jollain, joka liikkui päämäärätietoisesti ja laskelmoivasti. Hän oli vaihtanut konservatiivisen mekon tummiin farkkuihin ja nahkatakkiin, joka vihjasi muuten kuin sosiaaliturvan pitäisi tarjota resursseja. Hänen silmänsä olivat terävät, valppaat, skannaten aluetta jonkun väsymyksellä, joka tiesi kävelevänsä vaaralliselle alueelle. Näytät hyvältä, Diane, Jerome sanoi, kun hän lähestyi. Nuorempi jollain tavalla. Täytyy olla se Floridan aurinko, josta Marcus kertoi minulle. Hän katsoi hänen ilmeensä muuttuvan pakotetusta ystävyydestä johonkin kovempaan, kun hän tajusi, että hän oli tutkinut. Hän istui varovaisella etäisyydellä, lompakko tiukasti kiinni, kuin siinä olisi jotain arvokasta, valmis juoksemaan tarvittaessa. En tiedä, mitä luulet löytäneesi, Jerome, mutta leikit asioilla, joita et ymmärrä. Dianen ääni kantoi heikkoutta, johon hän oli tottunut. Tämä oli joku, joka oli tottunut hallitsemaan ja joka oli orkestroinut monimutkaisia petoksia pelkällä tahdonvoimalla ja manipuloinnilla. Tuo raha, jota olet lähettänyt, se ei ole vain minua varten. Mukana on muita ihmisiä. Ihmisiä, jotka eivät arvosta, että joku sähköasentaja, joka luulee olevansa älykkäämpi kuin todellisuudessa on, häiritsee heidän liiketoimiaan. Jerome tunsi kylmyyden, joka ei liittynyt järven tuuleen. Vihjaus oli selvä. Tämä ei ollut enää vain Diane ja Keisha. Tämä oli verkosto, joka kiusasi surua ja muutti rakkauden voitoksi. Tallennuslaite tuntui yhtäkkiä tärkeimmältä laitteelta, jota hän oli koskaan kantanut. Tallentaen todisteita, jotka voisivat suojella paitsi häntä itseään, myös muita uhreja, joita hän ei koskaan ollut tavannut. Kerro minulle muista ihmisistä, Diane. Kerro, miten tämä todella toimii. Jerome piti äänensä vakaana, ammattimaisena, kuin diagnosoimassa viallista virtapiiriä. Dianen nauru oli katkera, kantoi painoa jollekulle, joka oli tehnyt huijauksia tarpeeksi kauan tunnistaakseen, milloin peli oli muuttumassa. Hän avasi lompakkonsa ja veti esiin savukkeen. Haluatko totuuden? Hyvä.
Sinun rakas Kesha tuli luokseni kokota ennen kuin hän oletettavasti kuoli. Itki, että tunsi itsensä loukkuun jääneeksi, halusi päästä pois, mutta ei halunnut satuttaa sinua tai menettää Zaraa. Diane sytytti savukkeen harjoitellulla helppoudella. Kerroin hänelle ystävästä, joka oli auttanut muita naisia katoamaan tilanteista, joista he eivät selvinneet. Puhtaat katkaisut, uudet identiteetit, ei sotkuisia avioeroja tai huoltajuuskiistoja, vain poissa kuin heitä ei koskaan olisi ollut olemassa. Aluksi sen piti olla yksinkertaista. Lavasta kuolema, kerää vakuutus, katoa ikuisesti, mutta sitten Kesha tuli ahneeksi, sanoi, että jos hän olisi kuollut joka tapauksessa, miksi ei jäisi kuolleeksi ja keräisi useista lähteistä. Dianen ääni sekoittui ihailua ja inhoa. Hän oli tutkinut sinua 10 vuotta, Jerome. Hän tiesi täsmälleen, miten painaa nappeja, saada sinut tuntemaan itsesi riittävän syylliseksi tukemaan hänen äitiään ikuisesti. Kuukausimaksut olivat hänen ideansa, ei minun. Hän sanoi, että et koskaan lopettaisi rahan lähettämistä niin kauan kuin uskoit, että se oli sitä, mitä hän olisi halunnut. Jeromen kädet puristuivat nyrkkiin, mutta hänen äänensä pysyi tasaisena. Entä muut uhrit, kuinka monta perhettä tuhosit tällä suunnitelmalla? Diane otti toisen henkäyksen, silmät kiinnittyivät järveen, kuin hän olisi voinut nähdä pakoreittejä aalloissa. Kun hän puhui uudelleen, hänen äänensä kantoi satunnaisen välinpitämättömyyden sävyä, kuin hän puhuisi säästä eikä ihmishenkien järjestelmällisestä tuhoamisesta. Tarpeeksi tehdäkseen siitä kannattavaa. Surun murtamat puolisot ovat helppoja kohteita. He ovat epätoivoisia kunnioittamaan lupauksia, todistamaan, että heidän rakkautensa merkitsi jotain. Meillä on 3 operaatiota eri kaupungeissa, ehkä 15 aktiivista tulovirtaa milloin tahansa. Hän ravisti tuhkaa heidän väliltään. Vaimosi on nyt Floridassa, raskaana jonkun kiinteistökehittäjän kanssa. Hän lähettää minulle 20% kaikesta, mitä hän kerää sinulta ja 2 muulta mieheltä, jotka luulevat tukevansa kuolleiden vaimojensa sukulaisia. Se on kaunis järjestelmä, todella puhdas, kestävä, käytännössä mahdoton jäljittää. Tunnustus roikkui ilmassa kuin sähköpalon savu. Myrkyllistä, mutta tarjosi selkeyden, jonka Jerome tarvitsi täyden laajuuden ymmärtämiseen. Tämä ei ollut vain henkilökohtainen petos. Se oli järjestäytynyttä rikollisuutta, ihmissurun järjestelmällistä hyväksikäyttöä, jolla oli lonkerot useisiin osavaltioihin ja 10 elämiin. Nainen hänen vieressään ei ollut vain hänen entinen anoppinsa. Hän oli rikollinen, joka muutti hänen rakkautensa Keshaa kohtaan liiketoimintamalliksi. Kauneessa järjestelmässäsi on vain yksi ongelma, Diane. Jerome nousi hitaasti seisomaan. Hänen sähköasentajan vaistonsa tunnistivat, milloin virta piti katkaista lisävahinkojen estämiseksi. Se on rakennettu perustukselle, joka ei kestä painoa sille, mitä yrität kantaa. Hän viittasi hienovaraisesti valvontatiimeihin, jotka oli sijoitettu ympäri puistoa. Ja joskus, kun ylikuormitat virtapiirin, koko juttu palaa. Dianen silmät laajenivat, kun hän huomasi liittovaltion agenttien nousevan piilopaikoistaan, merkkivalojen kimaltaessa iltapäiväauringossa kuin ohjauspaneelin varoitusvalot. Hän pudotti savukkeensa ja tarttui laukkuunsa, mutta Jeromen käsi sulkeutui hänen ranteensa ympärille vahvalla otteella jollekulle, joka oli viettänyt vuosia työskennellen jännitteen alaisena. Älä tee tästä vaikeampaa kuin sen tarvitsee olla, hän sanoi hiljaa. Olet aiheuttanut tarpeeksi vahinkoa yhden elämän aikana. Kun agentti Sarah Chen lähestyi valmiina käsiraudoilla, Jerome Williams tunsi jotain, mitä hän ei ollut kokenut 5 vuoteen. Vahva tyytyväisyys onnistuneesti suoritetusta työstä kaikkien vaarallisten liitännöiden lopulta katkaistua. Chicagon liittovaltion oikeustalo poreili sellaisella kontrolloidulla kaauksella, joka merkitsi korkean profiilin valkoisten kaulusrikostapauksia. Jerome istui todistajien odotushuoneessa, parhaassa puvussaan silitettynä ja todistuksensa harjoiteltuna, katsellen luodin kestävän lasin läpi uutisautojen jonoutuessa kadulle kuin petoeläimet odottaen verta. 3 kuukautta oli kulunut Dianen pidätyksen jälkeen Lincoln Parkissa. 3 kuukautta FBI:n tutkintoja, jotka olivat selvittäneet petosverkoston, joka kattoi 4 osavaltiota ja tuhosi 10 perheitä. Tänään oli päivä, jolloin järjestelmä vihdoin tunnustaisi sen, minkä Jerome oli tiennyt ensimmäisestä turvakameran kuvasta lähtien. Kesha Williams oli elossa ja hän joutuisi maksamaan valheesta, joka oli varastanut 5 vuotta hänen elämästään.
Agentti Sarah Chen astui odotushuoneeseen sellaisella ammatillisella tyytyväisyydellä, joka tuli tiiviin tapauksen rakentamisesta. FBI:n tutkinta oli ollut perusteellinen ja tuhoisa, jäljittänyt taloustiedostoja, väärennettyjä kuolintodistuksia ja henkivakuutusmaksuja useiden lainkäyttöalueiden yli. Chen kantoi paksua kansiota, joka edusti Dianen Jeffersonin ja hänen verkostonsa rakentaman kaiken järjestelmällistä tuhoa. Meillä on heidät kylmänä, herra Williams. Todisteet ovat ylivoimaisia ja Dianen yhteistyö on antanut meille kaiken tarvittavan koko operaation syytteeseen panemiseksi. Yhteistyö ei ollut tullut helposti. Diane oli viettänyt 2 viikkoa liittovaltion vankilassa ennen kuin oli suostunut todistamaan rikoskumppaneitaan vastaan saadakseen lievemmän rangaistuksen. Verkosto, hän oli paljastanut, oli suurempi ja kehittyneempi kuin kukaan oli koskaan kuvitellut. 17 aktiivista tapausta Illinoisissa, Floridassa, Teksasissa ja Kaliforniassa, ja uhrit lähettivät kuukausimaksunsa tukemaan sukulaisia, jotka olivat joko todella kuolleita tai eivät olleet koskaan olleetkaan olemassa. Jeromen tapaus oli tullut avain, joka romahdutti koko rikollisverkoston, joka oli rakennettu aseistetulle surulle. Vaimosi pidätettiin eilen Miamin asunnossaan. Chen jatkoi. Hänen äänensä kantoi oikeuden lopultakin toteutumisen painoa. Kesha Williams, joka tunnetaan myös nimellä Kesha Martinez ja Kesha Johnson, riippuen siitä mitä identiteettiä hän käytti minkäkin uhrin kanssa. Häntä on syytetty liittovaltion välityspetoksesta, salaliitosta, henkivakuutuspetoksesta ja henkilötietojen varastamisesta. Raskaus monimutkisti pidätystä, mutta hän on nyt liittovaltion viranomaisten hallussa odottaen oikeudenkäyntiä. Kuva Keshan käsiraudoissa, raskaana toisen miehen lapsen kanssa, samalla kun hän kohtasi vuosikymmeniä liittovaltion vankilassa, olisi pitänyt tuoda Jeromelle tyydytystä. Sen sijaan se tuntui vain sellaisen asian lopulta, joka olisi pitänyt päättyä vuosia sitten. Oikeussali oli täynnä, kun Jerome astui todistajan pönttöön. Jokainen istuin täynnä uhreja, perheenjäseniä, toimittajia ja lainvalvontaviranomaisia, jotka olivat työskennelleet tapauksen parissa. Tuomari Patricia Morales johti sellaisella tiukalla auktoriteetilla, että kaikki istuivat suorempana. Hänen kokemuksensa talousrikoksista oli ilmeinen siitä, kuinka tehokkaasti hän hallitsi menettelyjä. Jeromen todistus oli kliininen, tosiasiallinen, riisuttu emotionaalisesta painosta, joka oli kantanut häntä 5 vuoden tietämättömän uhriuden läpi. Hän kertoi kuukausimaksut, epäilyttävät tapahtumat, turvakameramateriaalin, joka oli paljastanut hänen vaimonsa jatkuvan olemassaolon. Oikeussalin toisella puolella Diane Jefferson istui puolustuksen pöydässä näyttäen vanhemmalta kuin 67-vuotiaana. Itsensä varma nainen Lincoln Parkista, korvattuna jollain, joka ymmärsi liittovaltion syytteiden painon. Hänellä oli yllään oranssi vankilapuku. Hänen asianajajansa kuiskasi kiireesti hänen korvaansa, kun Jerome kuvaili järjestelmällistä tapaa, jolla hän oli hyödyntänyt hänen suruaan. Kun heidän katseensa kohtasivat, Jerome ei nähnyt katumusta, ei tunnustusta aiheuttamastaan vahingosta, vain kylmää laskelmointia jostain, joka piti muita ihmisiä kivuliaana liiketoimintamahdollisuutena. Syyttäjä, apulaissyyttäjä Michael Torres, johdatti Jeromen todisteiden läpi harjoitetulla tarkkuudella. Pankkitiedot osoittavat $18,000 maksuja 5 vuoden aikana. Vakuutusasiakirjat paljastavat $5,000 maksun, joka oli rahoittanut Keshan uutta elämää. Sairaalatiedot todistavat, että hänet oli vapautettu elävänä samana päivänä, jona hän oli oletettavasti kuollut. Puhelintiedot yhdistävät Dianen useiden salaliittolaisten verkostoon 4 osavaltiossa. Jokainen todiste rakentui väistämättömään johtopäätökseen. Jerome Williams oli ollut monimutkaisen jatkuvan rikollisverkoston uhri. Herra Williams, Torres kysyi suorassa kuulustelussa, mitä vaikutusta tällä petoksella oli perheesi taloudelliseen tilanteeseen. Jerome katsoi galleriaan, jossa Troy Henderson istui Zaran, hänen 8-vuotiaan tyttärensä kanssa, joka edelleen uskoi äitinsä kuolleen syöpään. Totuus tulisi lopulta, mutta toistaiseksi hän oli vain ylpeä isästään, joka oli auttanut kiinni pahat ihmiset, jotka olivat varastaneet heidän perheensä. Taistelin maksaakseni peruslaskuja, samalla kun lähetin rahaa tukemaan sitä, mitä uskoi olleen velvollisuuteni kuolleelle vaimolleni, Jerome todisti. Viivästytin tarpeellisia korjauksia kotiimme, lykkäsin tyttäreni lääketieteellistä hoitoa ja työskentelin jatkuvasti ylitöissä täyttääkseni taloudellisen sitoumuksen, jonka luulin olevan velkaa.
18 000 dollaria, jonka lähetin 5 vuoden aikana, edustaa rahaa, joka olisi pitänyt mennä lapseni tulevaisuuteen, vakaan tulevaisuuden rakentamiseen perheellemme. Sen sijaan se rahoitti valheen, joka piti minut loukussa surussa, kun taas nainen, jota olin surrut, rakensi uutta elämää minun rahalla. Puolustuksen asianajaja Rebecca Walsh yritti maalata Jeromen vapaaehtoisena osallistujana, joka ei ollut koskaan vaivautunut varmistamaan, mihin hänen rahansa menivät, mutta hänen ristiinkyselynsä tyrehtyi Torresin esittämän todistusaineiston vuoren edessä. Valamiehistö näki hänen yrityksensä siirtää syytä, tunnistaen Jeromen sellaiseksi kuin hän oli, miehen, jonka rakkaus ja velvollisuuden tunto oli aseistettu häntä vastaan ihmisten toimesta, jotka pitivät ihmisyyttä heikkoutena, jota hyödyntää. Kun tuomio annettiin 2 viikkoa myöhemmin, tuomari Morales antoi oikeuden sellaisella selkeydellä, jota Jerome oli odottanut 5 vuotta kuultavaksi. Neiti Jefferson, olette osallistunut yhteen julmimmista ja laskelmoivimmista suunnitelmista, joita tämä tuomioistuin on kohdannut. Olette hyödyntäneet ihmisiä heidän haavoittuvimmissa hetkensä, muuttaneet heidän rakkautensa voitoksi ja heidän surunsa hyödykkeeksi. Diane sai 15 vuotta liittovaltion vankilassa. Hänen ikänsä varmisti, että hän viettäisi suurimman osan loppuelämästään vankilassa. Keshan tuomio tulisi myöhemmin hänen lapsensa syntymän jälkeen hänen omassa oikeudenkäynnissään Floridassa. Mutta syytteet, joita hän kohtasi, useita välityspetoksia, salaliittoja ja henkilötietojen varastamista osavaltioiden rajojen yli, kantoivat potentiaalisen 30 vuoden tuomion. Nainen, joka oli lavastanut kuolemansa paetakseen velvollisuuksiaan, viettäisi paremman osan todellisesta elämästään maksamalla siitä valinnasta. Jerome ei tuntenut tyydytystä hänen kohtalostaan, vain helpotusta tietäessään, että hän ei koskaan enää voisi muuttaa jonkun rakkautta hänen taloudelliseksi vankilakseen. Oikeustalon ulkopuolella Jerome seisoi agentti Shannon Torresin kanssa katsellen, kuinka uutisryhmät haastattelivat muita uhreja, joiden tapaukset oli ratkaistu hänen päätöksensä taistella vastaan. Texasista, Floridasta ja Kaliforniasta tulleita perheitä oli lentänyt Chicagoon todistamaan verkoston loppua, joka oli varastanut satoja tuhansia dollareita ihmisiltä, jotka olivat luottaneet perustavanlaatuiseen ihmisvelvollisuuteen huolehtia surusta. Jerome William oli aloittanut tämän matkan yrittäessään kunnioittaa sitä, minkä luuli olleen hänen vaimonsa viimeinen toive. Hän päätti sen autettuaan suojelemaan kymmeniä muita perheitä samalta järjestelmälliseltä julmuudelta. 6 kuukautta oikeudenkäynnin jälkeen Jerome Williams seisoi kunnostetussa keittiössään, katsellen Zaran järjestävän tuoreita kukkia maljakkoon, jonka he olivat ostaneet maanviljelijätorilta. 18 000 dollaria, joka oli saatu takaisin liittovaltion omaisuuden takavarikoinnista, oli muuttanut heidän vaatimattoman kotinsa joksikin, joka tuntui mahdolliselta selviytymisen sijaan. Uudet kodinkoneet humisivat tehokkaasti. Sähköjärjestelmä, jonka hän oli uudelleen johdottanut, ei enää kipinöinyt vaarallisesti. Ja Zaran yliopiston rahastolla oli vihdoin saldo, joka vihjasi unelmien olevan saavutettavissa. Valmistetun velvollisuuden paino oli keventynyt, korvattuna aidolla vastuulla tyttärestään, joka katsoi häntä yksinkertaisella rakkaudella. Vaikein keskustelu oli tullut 3 kuukautta aiemmin, kun Zaran kysymykset pahoista ihmisistä uutisissa kehittyivät vaikeammiksi totuuksiksi hänen äitinsä valinnoista. Jerome oli valmistautunut vihaan, hämmennykseen, emotionaaliseen tuhoon, vaatien vuosia terapiaa. Sen sijaan hänen 8-vuotiaansa oli kuunnellut sitkeydellä, joka hämmästytti häntä, sitten kysynyt, tarkoittiko tämä, että he voisivat vihdoin saada sen koiran, josta he olivat aina puhuneet, mutta jota eivät koskaan olleet varaa. Lapsilla oli viisautta edetä, jonka aikuiset usein menettivät takertumalla menneisyyteen. Sunnuntai-illallisista oli tullut perinne Troy Hendersonin ja hänen tyttöystävänsä Marian kanssa, valittu perhe, joka oli tärkeämpi kuin verisuhteet. He olivat oppineet, että onnellisuus oli jotain, jonka rakensit tarkoituksella, eikä jotain, joka tapahtui vahingossa. Jeromen ylennys sähkövalvojaksi tuli 20% palkankorotuksen ja kollegojen kunnioituksen myötä, jotka olivat katsoneet hänen selviytyvän katastrofista hiljaisella arvokkuudella. Mies, joka oli aikoinaan kamppailut kuukausilaskujen kanssa samalla kun tuki valhetta, johti nyt budjetteja henkilökohtaisesta vastuusta ja manipuloinnin eronoppineen varmuudella. On hauskaa, kuinka paljon helpompaa työstä tulee, kun et kanna jonkun muun petosta.
Jerome kertoi Troylle patapatailla, joka sisälsi itse asiassa vihanneksia tällä kertaa. Luksusta, jonka hän ei enää tarvinnut laskea fiktiivisiä velvollisuuksia vastaan. Vapaus manipuloinnista tuntui kuin hengittäisi puhdasta ilmaa vuosien savun käsittelyn jälkeen. Kaikki muuttui selkeämmäksi, hallittavammaksi, aidosti hänen omakseen. Petosverkoston jatkotarina sisälsi haastatteluja muiden uhrien kanssa, joiden elämät oli rakennettu uudelleen syytteen jälkeen. 12 perhettä sai merkittäviä vahingonkorvauksia. 3 naista löysi aviomiehensä, joiden luultiin kuolleen. He olivat elossa tekaistuilla nimillä. Verkoston kokonaisvarkaus ylitti $400,000. Kaikki otettu ihmisiltä, joiden ainoa rikos oli rakastaa jotakuta tarpeeksi kunnioittaakseen heidän muistoaan. Zaran tuomion lykkäämä hänen poikansa syntymän vuoksi, mutta liittovaltion syytteet pysyivät muuttumattomina. 20 vuotta muiden verkoston jäsenten vastaisen yhteistyön jälkeen. Hän olisi yli 50-vuotias vapautuessaan. Sosia ja lapsi kasvaisi tietäen äitinsä tuomituksi rikolliseksi eikä surun murtamaksi leskeksi, jona hän oli teeskennellyt olevansa. Jerome ei tuntenut tyydytystä hänen kohtalostaan, vain hiljaista helpotusta tietäessään, että hän ei koskaan enää voisi muuttaa jonkun rakkautta hänen taloudelliseksi vankilakseen. Iskä, saadaanko katsella elokuvaa? Zara pomppi kuistille lapsen energialla, joka oli viettänyt päivän leikkien sen sijaan, että olisi huolissaan aikuisten monimutkaisuuksista. Hänen viimeisin pakkomielteensä oli animaatioelokuvia hahmoista, jotka voittivat mahdottomia esteitä älykkyyden ja päättäväisyyden kautta. Teemoja, jotka resonoivat Jeromen matkan kanssa uhrina selviytyjäksi ja suojelijaksi. He kehittivät sunnuntai-elokuvaillan perinteitä, mukaan lukien popcornia ja kommentteja, jotka saivat yksinkertaiset tarinat tuntumaan merkityksellisiltä. Kun he asettuivat olohuoneeseen, Zara käpertyi Jeromen kylkeen lapsen luottamuksella, joka ei ollut koskaan epäillyt isänsä rakkautta. Vaikka sitä rakkautta oli hyödynnetty, elokuva pyöri, mutta Jeromen huomio harhautui takan reunalla oleviin kehystettyihin kuviin. Uusia kuvia heistä eläintarhassa, Navy Pierillä, hänen tiedemessuillaan, jossa hän voitti toisen sijaan sähköpiireistä kertovalla projektilla, joka sai hänet soittamaan Troylle keskiyöllä uutisista. Vanhat kuvat olivat poissa. Huolella lavastetut muistot, joiden tarkoituksena oli manipuloida eikä muistaa. Niiden sijaan oli aitoja hetkiä, jotka tuntuivat vakaalta tavoilla, joilla edellinen kokoelma ei koskaan ollut. Nämä olivat kuvia elämästä, joka oli rakennettu uudelleen totuuden päälle, ei valheiden päälle. Kun krediitit vierivät, Zara oli nukahtanut hänen olkapäätään vasten. Jerome kantoi hänet sänkyyn, sulkien hänet peittojen alle huoneeseen, jonka he olivat sisustaneet yhdessä. Seinät maalattu hänen suosikkililalla. Hyllyt täynnä kirjoja tytöistä, jotka ratkaisivat ongelmia, ja pojista, jotka rakensivat mahdottomia asioita. Huomenna olisi yksinhuoltajuuden tavallisia haasteita, mutta mikään niistä ei tuntunut enää ylivoimaiselta. Hän oli oppinut eron aidon vastuun ja valmistetun syyllisyyden välillä, ja tuo tieto oli vapauttanut hänet. Kuukausittainen $300 meni nyt Zaran yliopistorahastoon, ansaiten korkoa korolle sen sijaan, että rahoittaisi monimutkaisia valheita. Jerome Williams oli viettänyt 5 vuotta naisen surren, joka ei koskaan ollut kuollut, tukien velvollisuuksia, jotka eivät olleet koskaan olleet todellisia, kantaen syyllisyyttä, joka ei ollut koskaan ollut hänen kannettavanaan. Nyt hän oli vain isä, joka rakasti tytärtään. Joku, joka oli oppinut, että itsensä valitseminen ei ollut itsekästä. Se oli perusta, joka teki muiden valitsemisesta mahdollista ja merkityksellistä.